Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Oscar Humusta on selvitty, eli Oscar Kaala tuli jälleen viime yönä ja meikäläinen totta kai katsoi sen livenä, kuten jo semmoinen 24 kertaa se on tullut katsottua. Eli vuodesta 2002 varmaan, jolloin sitä alkoi taas Suomessa suorana näkyä. Ja totta kai meikäläinenkin teki jonkunlaiset veikkaukset, joista nyt juttua. Mulla oli myös sekä kanavalla että Instagramin puolella listattuna jo ennen gaalaa, että mitä mä veikkasin, mutta en ehtinyt siitä tekemään videota ennen, joten tehdään se nyt jälkikäteen. Eli meikäläisen veikkaukset, miten meni, osasinko veikata oikein, en, tai missä kategoriassa osasin veikata, ja menikö voitot oikeaan suuntaan, ja puhutaan sitten tietenkin vähän niistä ehdokkaista ja voittajista pikkusen jotain, mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkua, jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näitä aina koska tulee uutta sisältöä, se totta kai auttaa kanavaa, ja myös totta kai sinua, jotta näet aina, koska tulee uutta sisältöä, jos tykkäät näistä jutuista. Eli kiitos oikein paljon juuri sinulle. Ja jos haluat lisää tukea Leffahullu-kanavaan, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon ja saavat nimensä johonkin päin videoon, jakson kuvauksiin aina. Ja näin pystyt näyttämään, että sinä olet yksi kanavan jäsenistä, kanavan tukija. Ja oikein iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja kanavan tukijoita. No niin, eli Oscar Kaala 2026. Se on nyt takana päin ja nyt tulee meikäläisen veikkauksia ja juttua hieman ehdokkaista ja totta kai sitten voittajia. Eli aloitetaan järjestyksessä, jossa mä sinne laitoin, joten ensimmäisenä se paras elokuva. Parhaan elokuvan kategoriassa ehdokkaita oli 10 leffaa: Bugonia, F1, Frankenstein, Hamnet, Marty Supreme, One Battle After Another, The Secret Agent, Sentimental Value, Sinners ja Train Dreams. Ja näistä mulla on näkemättä ainoastaan toi Secret Agent ja Hamnet, ja kaikista itse asiassa löytyy kanavalta arvostelu noista, mitä mä olen nähnyt. Ja mun veikkausvoittajaksi oli One Battle After Another, joka sen myös vei, eli oikein mahtavaa, että siellä meni yksi sentään oikein. Ja mä oon sitä mieltä, että todella oikea voittaja. Sinners olisi voinut myös viedä, että oli melko lailla näiden kahden kamppailu ja mä epäilinkin, että jompikumpi näistä vie, siis ihan kumpi vaan olisi voinut voittaa. Hienoja leffoja molemmat, niin kuin itse asiassa suurin osa näistä on todella mahtavia leffoja. Paras naispääosa ehdokkaita oli Jessie Buckley Hamnetista, Rose Byrne, If I Had Legs I'd Kick You, Kate Hudson, Song Sung Blue, Renate Reinsve, Sentimental Value ja Emma Stone Bugoniasta. Voittaja oli Jessie Buckley Hamnetista, kuten mä myös veikkasin, joten osuin siinäkin oikean. Mahtavaa. Hamnet tosiaan näkemättä, mutta mä veikkasin sitä ihan vaan niin kuin muiden kaalojen perusteella, koska hän on ollut tosi isossa suosiossa ja saanut hyvin palkintoja muualtakin. Emma Stone totta kai teki myös mahtavan roolisuorituksen ja Renate Reinsve myös Sentimental Valuesta teki hyvät roolisuoritukset, mutta en niihin oikein luottanut ja no Emmalla jo löytyy parikin kappaletta pystejä. Miespääosa ehdokkaina oli Timothée Chalamet Marty Supreme-leffasta, Leonardo DiCaprio One Battle After Anotherista, Ethan Hawke Blue Moonista, Michael B. Jordan Sinnersista ja Wagner Moura The Secret Agentista. Ja voittaja oli Michael B. Jordan Sinnersista. Mä veikkasin Timothée Chalameta, mutta en tiedä kostautuuko se hänen sanomisensa oopperasta ja paletista sitten, mitkä oli se, mikä sen lopulta söi, vai oliko sitten vaan, että Michael B. Jordanin roolisuoritusta alettiin katsomaan paremmin juuri esimerkiksi tästä Actors Awardsista, josta hän myös pokasi sen, niin
oliko se semmoinen, että alkoi kiinnostus nousemaan. Joka tapauksessa mahtavat roolisuoritukset kaikilta. No, Mouraa mä en ole nähnyt Secret Ancientissa, mutta muut kyllä vetää todella hyvät roolit. Ja mä oikeastaan veikkasin, että joko se on Michael B. Jordan tai Chalamet, ja Jordanhan sen vei, tosi mahtava, että hän sen sai. Sitten oli ohjauksesta Chloe Zhao Hamnet, Josh Safdie Marty Supreme, Paul Thomas Anderson One Battle After Anotherista, Joachim Trier Sentimental Valuesta ja Ryan Coogler Sinnersista. Ja voittaja oli Paul Thomas Anderson One Battle After Another leffasta. Todella mahtava, että hän sen sai. Mä veikkasin lopulta itse Ryan Coogleria, että hän olisi sen vienyt. Mutta mahtavaa, että PTA nyt voitti, koska hänellä ei aikaisemmin, ennen tätä iltaa hänellä ei ollut yhtään Oscar-pystiä. Hän on kuitenkin tehnyt vaikka kuinka paljon, ja aiemmin gaalassa esimerkiksi nähtiin, kun PTAn leikkaaja sai pystin ja sanoi, että mahtavaa, hän on tehnyt 10 leffaa yhdessä, ja hän sai ennen PTAta sen pystin, mutta Paul Thomas Anderson sai sitten useamman kappaleen vielä tämän illan aikana, joten mahtavaa. Ja hienoa, että hän sai myös tuosta ohjauksesta. Mä oon sitä mieltä, että ehdottomasti Paul Thomas Anderson, Ryan Coogler, molemmat teki mahtavat leffat ja olisi voinut voittaa kumpi vaan. Toki Josh Safdie oli myös hienon leffan tehnyt, Joachim Trier. Hamnet mä en ole vieläkään nähnyt, mutta Chloe Zhaolla jo pysti on aiemminkin, joten hienoa, että nyt ensikertalainen sitten sai. Ja Paul Thomas Anderson tietenkin pitkän linjan elokuvan tekijä. No sitten musiikista, eli originaalilaulu. Dear Me elokuvasta Diane Warren Relentless, Golden K-pop Demon Hunterista, Highest to Lowest elokuvasta Highest to Lowest, I Lied to You Sinnersista, Sweet Dreams of Joy Viva Verdistä ja Train Dreams elokuvasta Train Dreams. Voittaja oli yllättäen Golden K-pop Demon Hunters. Mä veikkasin lopulta loppumetreiltä I Lied to You Sinnersistä. Mä olin varma, että K-pop sen voittaa, mutta mä halusin Sinnersille enemmän pystejä. En ole K-popia vieläkään nähnyt, mutta varmasti ansaittu voitto. Paras kansainvälinen elokuva ehdokkaana oli Secret Ancient, It Was Just an Accident, Sentimental Value, Sirat ja The Voice of Hind Rajab. Näistä mä oon nähnyt ainoastaan Sentimental Valuen, sitä mä veikkasin ja se myös voitti. Sitä pidettiin myös ennakkosuosikkina ja aika lailla yksi niistä melko varmoista kategorioista, jos niin voisi sanoa. Sitten oli editointi. Ehdolla oli Stephen Mirion F1:stä, Ronald Bronstein ja Josh Safdie Marty Supremeista, Andy Jürgensen One Battle After Anotherista, Oliver Bouguet-Goldé Sentimental Valuesta ja Michael Chavers Sinnersista. Voittaja oli Andy Jürgens One Battle After Anotherista. Ja mä itse taas veikkasin, että Sinners olisi tämän vienyt, mutta ei sitä vienyt. Sitten ääni, eli sound, F1, Frankenstein, One Battle After Another, Sinners ja Sirat oli ehdolla. F1 vei lopulta. Mä epäilin, että se olisi sen saattanut viedäkin, siinä totta kai on hienot äänet, mutta sitten mä ajattelin, että Sinnersille ehkä vähän enemmän. Se sai kuitenkin 16 ehdokkuutta, mikä on kaikkien aikojen eniten, mutta ei sitten saanut tästä. Musiikki, eli score, ehdokkaana oli elokuvat Bugonia, Frankenstein, Hamnet, One Battle After Another ja Sinners, ja Ludwig Göransson Sinnersistä sen sitten lopulta vei. Ei sinänsä yllätys. Mä veikkasinkin, että Sinners sen vei, koska Sinnersissä on ihan todella törkeän hyvät scoreet, joten hienoa, että sinne meni. Ja Ludwig Göransson, siis come on, äijä on näitä ihan uusia säveltäjiä, jotka ei nyt ole niin vielä hirveän montaa kymmentä vuotta tehnyt, mutta hänellä on jo 3 pystiä, eli on hän nyt ainakin niin kuin tosi hyvä Oscar Akatemian silmissä. Ja siis mahtavat äänet tässä Sinnersissä oli. Dokumentti, pitkä dokumentti kategoriassa ehdolla oli Alabama Solution, Come See Me in Good Light,
Cutting Through Rocks, Mr. Nobody Against Putin ja Perfect Neighbor. Ja Mr. Nobody Against Putin sen vei, kuten mä veikkasinkin. Paras lyhyt dokumentti ehdokkaana oli All the Empty Rooms, Armed Only with a Camera, The Life and Death of Brent Renaud, Children No More, We're and Are Gone, The Devil is Busy ja Perfectly Strangers. Mä veikkasin Devil is Busyä, mutta All the Empty Rooms vei sen. Visual effektit, Avatar Fire and Ash, F1, Jurassic World Rebirth, The Lost Bus ja Sinners. Mä veikkasin Avatar Fire and Ashia ja Avatarhan sen vei. Yllätys, yllätys. Tää oli 3. Avatar-leffa ja 3 kertaa ne on voittanut Visual Effect kategoriassa. Eli kaikki 3 Avataria on sen pystin saanut. Ei yllätä, siinä on todella hienot efektit, kyllä. Production Design eli lavastus. Tamara Deverell, Frankenstein, Fiona Gombi, Hamnet, Jack Fisk, Marty Supreme, Florence Martin, One Battle After Another ja Hannah Beachler, Set Decoration ja Monique Jambrain Sinnersista. Ja mä veikkasin itse, että Sinners olisi ton vienyt, mutta Frankenstein sen lopulta vei. Sitten originaali käsikirjoitus. Siellä oli ehdolla Robert Kaplov, Blue Moon, Jafar Panahi, It Was Just an Accident, Ronald Bronstein, Geoff Chafferty, Marty Supreme, Joachim Trium ja Eskil Vogt, Sentimental Value ja Ryan Coogler, Sinners. Ja mä epäilin, että Coogler ja Sinners se vie ja näin kävikin. Mahtavaa, että Coogler sai itselleen Oscar-pystin. Siinä oli kyllä hieno käsikirjoitus, joten mahtavaa, että se sinne meni. Toki mä oon sitä mieltä, että esimerkiksi Blue Moonissa oli todella hieno kässäri ja Marty Supremeissa myöskin, joten olisi voinut sinne tulla. Sitten Adapted Screenplay, eli sovitettu käsikirjoitus. Will Tracy Bugonia, Guillermo del Toro Frankenstein, Chloe Zhao ja Maggie Farrell Hamletista, Paul Thomas Anderson One Battle After Anotherista ja Clint Bentley, Greg Kvedar Train Dreamista. Ja Paul Thomas Anderson vei sen One Battle After Anotherista. Ja se oli myöskin mun veikkaus, että hän sen vie, joten tosi mahtava, että PTA sen voitti. Sitten paras mies sivuosa. Ehdokkaana oli Benicio del Toro One Battle After Anotherista, Jacob Elordi Frankensteinista, Delroy Lindo Sinnersista, Sean Ben One Battle After Anotherista ja Stellan Skarsgård Sentimental Valuesta. Tämä oli oikeasti yksi ehkä tasaisimpia kategorioita, oli tosi vaikea tietää, ketä sen vie. Mä epäilin, että Stellan Skarsgård, koska hän on näytellyt yli 50 vuotta ja tämä oli hänen ensimmäinen ehdokkuutensa. Hän myös pärjäsi tosi hyvin muissa kaaloissa, mutta Sean Penn sen vei elokuvasta One Battle After Another. Loistava rooli, ei siinä mitään. Tämä oli myös Sean Pennin 3. Oscar, eli miehistä se on isoin saavutus. 3 pystiä enempää ei miesnäyttelijät ole saanut. Sieltä löytyy Jack Nicholsonia ja sieltä löytyy nyt kyllä tyhjä, siis toi no kyllä te tiedätte, nyt ei googletella. Paras live action lyhäri, ehdolla oli Butcher Stein, Friend of Dorothy, Jane Austen's period drama, The Singers ja Two People Exchanging Saliva. Ja tässä tuli tasapeli, eli 2 voittajaa. Mä veikkasin, että tämän olisi voinut voittaa Friend of Dorothy, mutta sen vei The Singers ja Two People Exchanging Saliva. Eli siinä olisi voinut voittaa tosi hyvä chance, mutta olin väärässä. Nämä on tosi vaikeat kategoria itselle, kun en ole koskaan nähnyt. Sitten oli tämä uusi kategoria, eli Best Casting, paras castaus. Ehdolla oli Hamnet ja Marty Supreme ja One Battle After Another ja Secret Agentia ja Sinnersia. Ja tää on tosi hyvä, koska mulla ei tietenkään ollut noita nimiä tässä, mistä mä sen katon, ketä ne kästäjät oli, mutta mä veikkasin, että Sinners olisi vienyt, mutta One Battle After Another sen vei.
Makeup and hairstyling, eli maskeeraus ja hiukset. Ehdolla oli Frankenstein ja Gokuho, Sinners, The Smashing Machine ja Ugly Stepsisters. Mä veikkasin Smashing Machinesia, koska se pärjäsi hyvin muissa gaaloissa, mutta Frankenstein sen vei. Ei siis yllätä yhtään, koska siis Frankensteinilla on tosi hyvä se maskeeraus. Costume design eli lavastus. Avatar, Fire and Ash, Frankenstein, Hamnet, Marty Supreme ja Sinners. Mä veikkasin Sinnersia, mutta Frankenstein sen vei. Siinähän oli tosi hyvä eikö siis costume design, siis puvustus. Niin, puvustuksesta he vei siis niin Frankenstein myös, eli ei yllätä. Best Animated Short, eli lyhyt animaatio. Butterfly, Forever Green, The Girl Who Cried Pearls, Retired Man ja Three Sisters. Ja The Girl Who Cried Pearls sen voitti. Mä itse veikkasin Retirement Plania, joten väärin meni. Paras animaatio, pitkä animaatio, ehdolla oli Arco, Elio, K-pop Demon Hunters, Little Amelie of the Charter of Rain ja Zootopia 2. K-pop Demon Hunters sen vei, niin kuin mä epäilinkin. Sitten paras naissivuosa, ehdolla oli Elle Fanning Sentimental Valuesta, Inga Insdotter Lilea Sentimental Valuesta, Amy Madigan Weaponsista, Wunmi Mosaku Sinnersista ja Teyana Taylor One Battle After Anotherista. Ja Amy Madigan Weaponsista sen vei, mikä oli myös mun oma veikkaus, joten hienoa, että se sinne meni. Kuvaus. Siellä oli Sinnersia, Train Dreamsia, Frankenstein, Marty Supreme ja One Battle After Another ja Sentimental Valueta. Ja Sinners sen vei. Ja taas kerran mulla on selvästi väärä sivusto, koska tässä ei näe sitä kuvaajan nimeä. Hän oli ensimmäinen naiskuvaaja, joka koko Oscar-historiassa voittaa tässä kategoriassa. Eli 98 vuotta meni, että nainen voittaa kuvauksessa. Hienoa, että sille se tuli. Se oli myös mun veikkaus, koska Sinnersissa on todella nättiä kuvausta. Sanoinko mä kaikki muut? Mulla on semmonen epäilys, että mä en puhunut ollenkaan tosta naispääosasta. Oliko siitä juttua? Jessie Buckley voitti, joo. Oli siitä juttua. Hän myös tosi nuori näyttelijälahjakkuus, niin hienoa, että hän sen pystin siis sai. Joo, siinä oli kaikki ehdokkaat, meikäläisen veikkaukset ja sitten ne voittajat. Ja mä laskeskelin, että mulla meni 11 oikein 24, eli pikkusen vajaa puolet oli oikein. Aika lailla meikäläisen veikkauksissa meni se, että mä olisin halunnut Sinnersille vähän enemmän pystejä, koska se tosiaan sai 16 ehdokkuutta, mutta jäi vähän vaisuksi. Eniten pystejä sai One Battle After Another, joka sai siis 6 kappaletta pystejä. Ja sitten olisiko ollut niin, että Sinners sai 4 kappaletta. Ja se oli sitten toisiksi eniten, eli 6 oli tällä kertaa eniten pystejä. Mahtavia leffoja kaikki kuitenkin. Tämmöiset Oscar-gaalat, ehdokkaat, meikäläisen veikkaukset ja niin poispäin tällä kertaa. Laita he kommentteihin, mitä mieltä sä oot voittajista, mitkä oli sun veikkaukset, osuitko kuin lähelle veikkauksissa, kuinka monta sait oikein itse. Meikäläinen siis pikkusen alle puolet 11 oikealla. Ja pistä kommentteja, katsotko sä Oscar-gaalan aina livenä, katsotko sä sen jälkilähetyksenä. Tänä vuonnahan Oscar-gaalan voi katsoa, tai voisi katsoa Yle Areenasta tai Disney Plusasta, jossa molemmista se tuli suorana. Mä itse katsoin sen Areenasta, siellä mainoskatko aina suomalaiset kommentaattorit, niin oli mukava kuunnella niitä. Katsotaan taas sitten ensi vuonna Oscareita ja kuka vie minkäkin. Ja mä tosiaan 2 elokuvaa tuosta
parhaan elokuvan kategoriasta meikäläisellä vielä näkemättä. Hamletin pitäisi olla juuri tullut tänään varmaan digitaalisesti myyntiin, joten pitää koittaa se lähipäivinä katsoa, jotta näkee myös sen, vaikka se ei pystiä vienytkään. One Battle After Another sen vei, joka oli mun viime vuoden yksi suosikki leffoista. No niin, ei muuta. Ensi kertaa ja muista ottaa Leffa Oulu -somekanavat haltuun ja moro.